Arvoisa kuulija, olen Matti Nurminen ja olen duunannut näitä kaikenlaisia äänihommia jo toistakymmentä vuotta ja ääntäni saa käyttää ja hyödyntää monenlaisissa äänenkäyttötarkoituksissa, esimerkiksi radiomainoksissa, TV-mainoksissa, internetmainoksissa, yritysesittelyvideoissa, e-learning eli verkkokoulutuksissa ja monenlaisissa muissakin oppimateriaaleissa ja digitaalisen oppimisen alustoilla, puhelinvastaajissa ja puhelintiedotteissa, kertoja äänenä dokumenteissa ja äänikirjoissa, navigaattoreiden ohjeistuksissa, kaikenlaisissa kuulutuksissa myös englannin kielellä, please proceed urgently to gate number 27, elokuvatrailereissa ja ihan missä tahansa missä ääntä tarvitaan. Tarvittaessa tuotan myös musiikkia ja erilaisia äänimaisemia. Ota yhteyttä niin, täältä piisaa soundia.